No siis ensinnäkin ihan mielettömän kiitos, että tiedän erittäin kiireinen mies, vaalit on edessä, mutta että Pekka jaksoi tulla tänne ja omalla tavallaan se merkitsee mulle erittäin paljon. Ei liene epäselvää, ketä äänestin viime presidenttivaaleissa ja tämä sitä kautta merkitsee mulle erittäin paljon ja mun mielestä on äärimmäisen tärkeää myös, että kuten sanoit aikaisemmin puheessasi, että myös yli puolueen rajojen tehdään eduskunnassa töitä, koska sitä kautta me saadaan myös niitä isoja asioita aikaiseksi ja mä olen siis äärettömän kiitollinen ilmoille. Minusta on hienoa, että sä olet ehdokkaan ja musta on hienoa, että sä tehdään tätä käytännön rasismin vastaista työtä myös ehdokkaana. Ja Suomi ei ole vielä valmis, mutta sä tiedät hyvin ja mä tiedän hyvin. Täällä on vielä paljon hyvin synkkiä mielipiteitä ja paljon maahanmuuttajia koskevia epäluuloja ja muuta. Niin todella hienoa, että sä tehdään. Kiitos.